Oikein hyvää huomenta myös mun puolestani ja terveiset aamuisesta Helsingistä. Se, minkä takia mä otin aiheeksi tämän rajat ylittävän avoin tieto, niin mä oletin, että avoimesta tiedosta kiinnostuneet tuntee jo avoimen tiedon periaatteet, ettei tarvitse ruveta niitä kertaamaan täällä. Näillä kiertueilla on nimittäin sellainen paha puoli, että näihin saapuu yleensä pääasiassa uskovaisia, ja oikeastaan mun nyt pitäisi mennä lähettää teidät kaikki täältä pois ja sanoa, että pyytäkää, napatkaa työpaikaltanne tai jostain muusta porukasta joku muu ja tuokaa se tänne teidän paikalle, koska uskovaisille ei kannata saarnata, ne on pelastettu jo. Mutta sellainen mielenkiintoinen kysymys, joka on etenkin täällä Mikkelissä ja ylipäätään täällä rajan lähettyvillä tärkeää on se, että mitä tapahtuu avoimelle tiedolle, kun ylitetään valtakunnan raja. Kun meillähän on tavarat ja ihmiset liikkuu EU:ssakin rajojen yli ihan sujuvasti, aika hyvin on saatu pelaamaan myös tämä rajaliikenne EU:n ulkopuolelle, mutta sitten kun ruvetaan puhua tiedosta, niin asia ei olekaan niin yksinkertainen. Meillä pelkästään EU:ssa, jos me halutaan rakentaa jonkinlainen liikenteen ja logistiikan palvelu, vaikka että seurataan rahtikonttia tai kuljettaja saa tietoa siitä, että missä on niin kuin parhaat kalavedet tämän reitin varrella tai mukavia kulttuuritapahtumia, niin se ei enää olekaan niin yksinkertaista. Esimerkiksi jo pelkästään tien tietojen, ruuhkatietojen, tiesäätietojen, mitä tiettyjä maita siellä on, niin niiden saamisesta pitääkin sitten palvelun kehittäjän keskustella 28 eri maan viranomaisten kanssa. Vaikka nämä kaikki 28 maata olisi noudattanut tätä direktiiviä, joka kannustaa avaamaan viranomaistietoa yleiseen käyttöön. Ja mikä vielä hullumpaa on se, että vaikka ne tiedot olisi avattu siellä jossakin, niin hyvin usein on avattu sillä paikallisella kielellä. Esimerkiksi kun menette katsoa Suomen avoimen datan katalogeja, niin ei siellä paljon englantia saati venäjää tai flaamia näy. Mutta entä sitten, jos esimerkiksi joku ulkomaalainen toimija haluaisi tehdä palvelun tämän, joka hyödyntäisi esimerkiksi Suomen tieliikennetilastoja, niin sen olisi pakko palkata ensin tulkki. Että se käsittäisi, että mitä tämä data on, koska vaikka siellä olisikin metadatat kunnolla esitettynä ja määriteltynä, mikä kenttä tarkoittaa mitäkin, niin eihän ei siitä mitään tolkkuu saa, kun on jollain tällaisella pienen 5 miljoonan ihmisen kansansirpaleen kielellä siellä. Ja sitten kun me mennään tosiaan Euroopan ulkorajoille, niin tilanne käy vielä mielenkiintoisemmaksi. Eli miettikääpäs, minkälaiset on avoimen datan käytännöt vaikka Venäjällä, että saako sieltä dataa tänne. Eli kun puhutaan liikenteen palveluista, logistiikan palveluista, niin ne on lähtökohtaisesti kansainvälisiä. Hyvin pian mietitään esimerkiksi Suomessa liikkuvaa rahtiliikennettä, niin kyllähän suurin osa siitä tulee Suomesta tai tulee Suomeen. Tämä parhaimmassa tapauksessa kulkee vain Suomen kautta. Puretaan kontista Kotkassa ja ajetaan rekalla Vaalimaalle. Eli tiedon on oltava käytettävissä rajojen yli, jos me halutaan avointa dataa hyödyntää. Siellähän on siis käytäntöjä sit logistiikka-alan sisällä. Tieke on itse asiassa ollut mukana niitä standardeja kehittämässä ja niitä sanomaliikenteen määrittelyjä tekemässä. Mutta ne on näiden logistiikka-operaattoreiden, liikenneyritysten, niiden käyttämä aineisto. Mutta jos haluttaisiin esimerkiksi näihin yhdistää vaikka säätietoja, jälleen kerran pitäisi sit saada se 28 maan viranomaisilta siihen ne tiedot. Ja tämä ei ole ainoa ongelma täällä. Yksi iso haaste on se, että tieto ei kulje liikennemuodosta toiseen suinkaan kitkattomasti. Eli vuosikymmenten kuluessa esimerkiksi laivaliikenteelle on syntynyt omat käytännöt. Ja rekkaliikenteelle omat käytännöt. Ja rautateille omat käytännöt. Ja esimerkiksi satama on hyvin mielenkiintoinen solmukohta, ei vain tavaroiden kuljetuksen, vaan myös tiedonkulun kannalta, koska siellä nämä erilaiset tiedonmuodot kohtaa. Ja hyvän esimerkin tästä saa, kun rupeaa katsoa, mitä käsitteitä käytetään. Tässä on ihan Suomessa ollut tapaus, jossa ihmeteltiin jossain palaverissa, että mitä tämä toimituserä, että sitä analysoitiin sitä tietoa, että tässä on jotain mätää. Ja seuraavassa palaverissa kävi ilmi, että VR tarkoittaa toimituserällä kokonaista rahtijunaa.
Se on heidän kielenkäytössään se. Ja sitten taas joku kuorma-autoyrittäjä, lähettifirma, tarkoittaa sellaista laatikkoa, joka on se, mikä viedään asiakkaalle. Ja sitten jos me ruvetaan katsomaan vaan sieltä niitä datakentistä, että toimitusjärjestelmä on sama juttu, pannaan yhteen. Meillähän on samanlaisia tilanteita muuallakin. Esimerkiksi sairaanhoitopiirit, kun raportoi Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselle, niin esimerkiksi leikkaus on määritelty eri sairaanhoitopiireissä eri tavalla. Yhdessä paikassa leikkaus alkaa siitä, kun kaveri isketään taju kankaalle ja loppuu siihen, kun se on heräämässä. Toisessa paikassa se alkaa siitä, kun tehdään päätös, että tehdään leikkaus ja sitten tehdään valmistavat, esimerkiksi odotetaan, leikataan, toivutaan ja vielä seuranta, niin kaikki tämä on leikkausta. Ja sitten Terveyden ja hyvinvoinnin laitos on ystävällisesti sitten kasannut näitä tietoja vaan yhteen ja julkaissut tilasto, jonka pohjalta me ollaan sitten tehty sosiaali- ja terveyspoliittisia päätöksiä tässä maassa. Täysin sokkona. Mutta helposti käy juuri niin, että tieto jää rajalle, ja se ei johdu vain siitä, että esimerkiksi on erilainen politiikka avoimen datan suhteen toisella puolella rajaa kuin toisella. Kyse voi hyvinkin olla siitä, että juuri nämä käsitteet on erilaiset, on erilaiset tiedon esitysmuodot, erilaiset tietojärjestelmät. Ja kuitenkin, jos me halutaan jonkun palvelun, että kun mä ajan tästä, vaikka lähden tästä ajamaan ja menen Viipuriin, niin mä mielellään tietysti haluaisin käyttää samaa palvelua koko matkan ajan. Ja se ei olekaan ihan triviaalia. Suomen puolella meillähän on hyvin saatu näitä tietoja auki. On Digitraffic on avannut, pelastusviranomaisten hälytykset saamme, Helsingin seudun joukkoliikenne saadaan, pääkaupunkiseudun palveluista saadaan, VR-junien sijainti tiedetään, Ilmatieteen laitos on avannut aineistoa, tilastokeskus ja niin edelleen. Näiden varassa pystyy tekemään Suomelle puolelle rajaa jo aika mielenkiintoisia palveluita. Mutta todellakin sitten kun me mennään rajan toiselle puolelle, meillä ei ole edes käsitystä oikeasti, että mitä se data siellä on. Mitä siellä on avattu ja minkä muotoista se on. Ja jälleen kerran, jos katsotaan niitä heidän sitten metadata tietojaan ja kenttien nimiään, niin tuomataan, osaako joku kyrillisiä aakkosia. Että se on sama ongelma, pelaa molempiin suuntiin. Ja tämä on ollut aika jännä, mä oon ollut mukana tämmöisessä Fitzroos-projektissa, jossa on niin kuin yritetty luoda edellytyksiä sille, että me saataisiin Helsingistä Moskovaan asti tämmöinen niin sanottu älyliikennekäytävä rakennettua. Ja siinä on just havahduttu siihen, että kun rupeaa puhua avoimesta datasta, niin Venäjän liikenneviranomaiselle huomaa, että siellä pikkasen ei niin kuin ratas ota kiinni, että mitä tämä jätkä oikein höpisee, että tieto annetaan ilman ehtoja kenen tahansa käytettäväksi. Että sitä kansanlähetystä, pakanalähetystä joudutaan siellä tekemään aika paljon, etenkin siinä vaiheessa, kun alkaa puhua siitä, että se helpottaa esimerkiksi korruption paljastamista ja viranomaisten toiminnan valvontaa. Totta kai meillä on myös Suomen puolella paljon kehitettävää. Ihan liikenteen puolella esimerkiksi tiekunnossapito, me ei vielä tiedetä esimerkiksi missä aura-autot kulkee. Voitaisiin suunnitella esimerkiksi talvella, että milloin kannattaa lähteä ajamaan, että aura-autot on juuri sopivasti mennyt. Ja erityinen murheenkryyni on kunnat. Itse asiassa niin kuin tiepuolella kunnatkin ovat avanneet tietoja, mutta tässä on juuri se pulma, että jokaisella kunnalla on vähän omanlaiset rekisterinsä, joissa tiedot on eri muodoissa, että jälleen kerran tulee tämä käsitteistöongelma, että mitä esimerkiksi tien auraus tarkoittaa kunnassa A, ei välttämättä tarkoita samaa kuin kunnassa B. Siellä toisessa kunnassa siihen saattaa kuulua hiekotus ja suolaus ja toisessa ei ja niin edelleen. Mutta sitten nämä on saatavissa niin kuin usein teknisessä muodossa, mutta esimerkiksi me tiedän, että Mikkelin kaupungissa olisi nyt halua saada tietoa levitettyä siitä, millaisia kulttuuripalveluita esimerkiksi täällä on. Ja jos meidän niin kuin teknisen toimen tietojärjestelmät kunnissa ei välttämättä ole ihan yhteen toimivia, eikä tietoa rakenteisessa ja standardissa muodossa, jotta sitä on helppoa käyttää, niin arvatkaapas millaista se on kulttuuritoimella. Kun se pitäisi olla siinä ihan jossain digiroadin tai jossain vastaavassa standardissa esitysmuodossa, jotta se voi sieltä kuka tahansa palvelun kehittäjä ottaa omaan tarpeisiinsa. Et niin kauan kuin me ei saada näitä niin kuin esimerkiksi justiinsa kulttuuripalveluita, kunnassa toimivien matkailualan yritysten tietoja ja niin edelleen siinä palveluun mukaan, niin ei ne ihmiset löydä niitä. Eli tämä, että me rakennetaan kaupallisia rajat ylittäviä palveluita, niin saataakin uusia vaatimuksia sille,
näille avoimelle datalle. Koska mehän ollaan ensinnäkin, ainakin mä oon ollut hieman pettynyt siihen tahtiin, millä näitä sovelluksia on syntynyt. Me ollaan avattu julkisia tietovarantoja, mutta nämä kaupalliset sovellukset edelleen suurelta osin odottaa jossakin. Vaikka esimerkiksi näissä kilpailuissa ja muissa, niissä on ollut hirveän hyviä ideoita, ja vaan odottaa, että okei, tuostahan syntyy hyvä palvelu, kun tätä vähän tuunataan, ja se ei oikein koskaan tarvitse tapahtua. Eli näiden perinteisten, ei teknisiä esteitä tietojen käytölle, ei oikeudellisia esteitä tietojen käytölle, ei taloudellisia esteitä tietojen käytölle, ja avatut tiedot on helposti löydettävissä ja käytettävissä, niin rinnalle on uusia vaatimuksia. Ensimmäinen on tämä tiedon laatu ja saatavuus. Eli jos me ajatellaan kaupallista palvelua, että mä jollekin vaikka rahtiyritykselle teen tarjouksen, että tämän palvelun avulla niin te voitte seurata vaikka teidän konttien tai teidän lähetyserien, mitä ne nyt sitten onkaan, etenemistä tuolla maailmalla ja missä olosuhteissa noin ja missä ne menee. Jos siinä on takana viranomaisten tietoa, niin silloin sen on oltava käytettävissä koko ajan. Ja se käytettävyyden taso, joka saattaa riittää esimerkiksi viranomaiselle vaikka 99,5% virka-aikaan, ei se riitäkään mun asiakkaille, jotka vaatii 99,995 ja 24/7, koska heidän bisneksensä toimii 24/7 ja heidän toimintansa tulee olemaan riippuvaista tästä datasta. Eli meidän on jollain tavalla saatava nostettua sitä tiedon saatavuutta, saatavuuden tasoa tai käytettävyyden, mitä käsitettä nyt käytetäänkään. Koska muuten se meidän palvelu ei ole käytettävissä koko ajan. Me voidaan joutua kopioimaan se itselle, me voidaan joutua käyttämään jotain aggregaattia. Sitten tämä tiedon laadun turvaaminen. Minkä takia on tärkeää turvata, että se tieto on kokonaista, virheetöntä, autenttista ja ajantasaista? Koska usein nämä palvelut on rahan arvoisia jollekin. Ja voi tulla tilanne, missä itse asiassa sen tiedon peukalointiin on aika korkeat taloudelliset kannustimet. Ajatellaan tätä vanhaa tuttua asborometeria Iso-Britanniassa, jota asunnon ostajat käyttää sen selvittämiseen, että millaisella alueella tämä myytävä kiinteistö on. Eli ne katsoo, että kuinka paljon sillä alueella on annettu tämmöisiä asboja, eli anti-social behavior ordereita väkilukuun nähden ja suhteutettuna muuhun Iso-Britanniaan. Tämä on hirveän suosittu palvelu Briteissä, ja tämä vaikuttaa asuntojen hintoihin. Totta kai, jos on rauhallinen alue, niin kämpähinta on korkeampi. Ja koska se vaikuttaa asuntojen hintoihin, mietitään, että mä oon rakentamassa muutamaa kerrostaloa alueelle, joka ei, jossa tämä asboja on ollut paljon, niin aika iso intressi on joko peukaloida sitä dataa tai peukaloida sitä palvelua. Miten mä turvaan, että ne asiakkaat, jotka sitten käyttää sitä palvelua, voi luottaa, että se tieto on kokonaista, virheetöntä, autenttista ja ajantasaista. Ja tämä ei olekaan enää ihan triviaali kysymys ratkaistavaksi. Saati sitten, kun mennään siihen rajat ylittäviin palveluihin. Eli yksi iso kynnys, mikä meillä on, jos me halutaan liikenteen palveluita kehittää, kun liikenne on luonteeltaan kansainvälistä, niin meidän on oltava nämä avattujen tietojen määrittelyt, sisältöjen kuvaukset, käyttöehdot, millä lisenssillä se on käytettävissä, ja sen tiedon sisältöä kuvaava metadata, sen on oltava eri kielillä. Kuka sen maksaa sen kääntämisen? Koska ei esimerkiksi jotain meidän trafia, ei silloin intressiä kääntää niitä tietoja vaikka suomeksi, venäjäksi ja ruotsiksi. Mutta niin ne pitäisi olla saatavilla ainakin englanniksi ja venäjäksi, johtuen siitä, missä me satutaan sijaitsemaan. Ja tämä edellyttää, että nämä on käytettävissä eri kielellä ja että ne olisi jossain määrin edes verrannollisia eri maissa. Että täytyy olla sellainen viranomainen, joka vastaa ainakin tällaisten kansainvälisesti käytettävien tietojen avaamisesta ja tarjolle saattamisesta, että ne on sellaisessa muodossa ja niillä kielillä, mitä potentiaaliset käyttäjät tarvitsee. Ja sitten on tietysti tämä data roaming, koska mehän on tämä puheluiden roaming-maksut saatu EU-saisoihin,
mutta meillä on edelleen nämä dataroomin kulut voi olla yllättävän korkeita. Jos ajatellaan jotakin vaikka matkustaja, kansainvälisen matkustajaliikenteessä olevaa bussia, niin se saattaa sen koko sen linjan kustannusrakenne saattaa heittää volttia, kun ruvetaan laskemaan, kuinka paljon ne tietoliikenneyhteydet maksaa. Eli jos me ajatellaan meidän julkisen avoimen tiedon ekosysteemiä, niin meillähän tosiaan on avattu julkista tietoa, josta on jo täältä viranomaisten taholta jo anonymisoitu ja saatettu jopa käytettäviin avoimen rajapinnan kautta. Mutta nämä kaupalliset palvelut on puuttunut, koska ei ole ollut sellaista palveluntarjoajaa, joka turvaisi tosiaan sen tiedon laadun ja saatavuuden. Että näitä henkilötason aktiivikehittäjiä on, ja ne on saanut palveluita, mutta tämä kaupallinen läpimurto odottaa edelleen itseään. Se vaatii jotain tähän väliin. Hoitaako sen sitten viranomaiset, hoitaako sen palvelun kehittäjät, mutta jotain tähän väliin tarvitaan, että saadaan se tiedon laatu sellaiselle tasolle, että sitä voidaan kaupallisesti hyödyntää. Ja esimerkki siitä, miten tämä toimii käytännössä, niin tässä on tämä malli, mitä on ajateltu Suomen ja Venäjän välisen rajaliikenteen osalta. Eli siellä on Suomen viranomaiset, jotka tuottaa liikennedataa, kameradataa, sensoreilla, aineistoa liikenteestä, liikennehäiriötietoja, paikkatietoja, säätietoja. Ne tarjotaan avoimen rajapinnan kautta verkkoon käytettävissä. Siellä voi olla tosiaan just tämmöisiä aggregaattien tietovarastoja sekä Suomesta että Venäjältä. Ja sitten sekä Suomen viranomaiset pääsee käsiksi näin Venäjän viranomaisten avaamiin tietoihin, ja Venäjän viranomaiset ja yritykset pääsee käsiksi näihin Suomen puolelta avattuihin, niin vielä on nämä rajayrityksen osalta omat kysymyksensä. Ja sitten näiden pohjalta tuotetaan sekä julkisia että yksityisiä palveluita, joita yritykset ja kansalaiset käyttää. Näyttää hirveän simppeliltä. Voitte kuvitella, että se ei ole, koska esimerkiksi kun tässä on ollut, ei siitä niin kauan ole, kun piti allekirjoittaa tähän liittyen tietojenvaihtosopimus Venäjän kanssa, niin sitten tapahtui tuolla pikkasen etelämpänä, ei kovin kaukana etelämpänä itse asiassa, sellaisia asioita, että ministerit eivät enää tavanneetkaan, eivätkä enää allekirjoittaneet papereita. Mutta kysymyksiä, kommentteja. Onko siinä kuinka yleisesti nyt vastuunjako selvinä, että jos kaupalliset toimijat lähtevät käyttämään julkista dataa tai avointa dataa, minkä julkiset organisaatiot ja viranomaiset ovat tuottaneet, että se, jos siellä on joku virhe, joka vaikuttaa esimerkiksi jonkun yrityksen liiketoimintaan, niin kuka sen vastuun siitä ottaa? Onko se selkeä? Ei. Ja se pitäisi ratkaista. Kuka ottaa sen vastuun sen tiedon laadusta? Koska siinä voi tulla sitten kyseeseen tosiaan myös aika isoja juridisia vastuita, jos jotain menee pieleen, tapahtuu vahinkoja sen takia. Että kyllä niin kuin yksi avoimessa datassa olisi hirveän hyvä olla aina palautemekanismi. Se on esimerkiksi tämä, kun näitä meidän maanmittauslaitoksen aineistoja avattiin, niin nyt on hirveän hyvä siellä olevat virheet korjata. Se on sinänsä jännä, että ilmeisesti osa niistä virheistä on aikanaan tehty tahallaan, että sillä on paljastetaan, jos joku kopioi niitä luvatta, mutta kun enää niitä ei tarvitse kopioida luvatta, kun ne on ilmaiseksi saatavissa, kenen tahansa käytettävissä, niin esimerkiksi siinä yksi lähisaari mun kesämökkini lähellä, niin olisi ihan kiva, että se talo siihen, ei olisi sitä taloa siellä, koska se on melontaretkien suunnittelijalle tärkeä tieto, että siinä saaressa ei ole mökkiä, ja ne voi yöpyä siellä. Tai toisessa paikassa on sitten mökki kyllä, mutta ei ole saarta sen alla. Voitaisiin kehittää. No siis meidän kansainvälisen avoimen datan osalta niin oikeastaan ensinnäkin tarvitaan EU:n täytyisi päivittää sitä direktiiviään.
että nyt on saatu kannustettua monia jäsenmaita avaamaan aineistoja ja se työ etenee. Mutta sitä ensin pitäisi saada, että se olisi koordinoidumpaa ja harmonisoidumpaa, että kun suomalainen palvelunkehittäjä menee vaikka Hollannin avaamiin aineistoihin, että se pystyy näkemään, että mitä ne aineistot on, missä muodossa ne on standardin mukaisia ja myös metatiedot on ymmärrettäviä. Tämä ei mun mielestä onnistu millään tavalla kuin koko EU-tasolla koordinoimalla. Sitten sen jälkeen, kun ruvetaan puhumaan näistä naapurussuhteista, niin siinä kanssa mä luulen, että ainoa tapa, jolla voidaan edetä, on se, että käytetään sitä EU-muskelia. Koska jos Suomi ja Viro ja Latvia ja Liettua ja Puola ja niin edelleen alkaa jokainen tahollaan neuvotella siitä, että millä tavalla tiedot on käytettävissä rajan yli, vähän niin kuin me ollaan nyt tehty, Suomi on tehnyt Venäjän kanssa, niin siitä sopasta ei kyllä sattumia tule puuttumaan. Ja tämä on just niitä asioita, joita varten EU on olemassa. Veli Liikanen täältä MAMKista. Esimerkit käsitteli pitkälti liikennettä ja logistiikkaa. No se johtuu siitä, että tiekin on ollut sillä puolella tehnyt aika paljon. Ymmärrettävää. Miten muun osalta? Onko haasteet erilaisia? Minkälaisia keissejä on tullut esiin? No haasteet on erilaisia. Liikenteessä nämä rajat ylittävät ongelmat tulee juuri nimenomaan esille, että ei ne oikeastaan niin kuin millään muilla toimialoilla juuri niin tulekaan. Niin kuin matkailu, tavaraliikenne, henkilöliikenne. Että ympäristökysymyksessä voisi tietysti ajatella, ja nythän on esimerkiksi tästä säätiedoissahan sitä jonkun verran tapahtuukin, että tässä on ollut vain se ongelma, kun joissain maissa nyt niin kuin säätiedot on ollut ilmaiseksi käytettävissä ja toisessa ei, ja kuitenkin nämä kaikki vaihtaa keskenään aineistoa, että ne pystyy tietää, että millainen säärintämä siellä Ruotsissa on tulossa tänne päin, niin ei tarvitse kaikkea perustaa omiin havaintoasemiin. Niin onko se, millä ehdoilla sitten se säätieto on käytettävissä Suomessa? Et ehkä siellä ollaan kaikkein pisimmällä, koska siellä on päästy, ne niin kuin ymmärtävät toistensa tietoaineistoja. Ne on pystytty standardoimaan. Joo, välillä perustellaan sitä, että jotain dataa ei voida avata, koska se on uhkana tietoturvalle tai kyberturvallisuudelle. Niin onko tämä nyt oikeasti semmoinen, että mihin kannattaa... mihin edes voi käyttää perustelua tietoturvaa, että ei voida avata ehkä jossain määrin, mutta... No yksityisyys on sellainen, että esimerkiksi sellaiset aineistot, mistä pystyy johtamaan, että päättelemään, että ketä henkilöä tämä tieto koskee, esimerkiksi yhdistelemällä sitten johonkin toiseen tietoihin. Se on hirveän haastavaa tämmöisen aineistojen anonymisointi. Koska usein, kun sä poistat sieltä sen henkilötiedon, niin sinne jää kuitenkin sen henkilötiedon kokoinen reikä, josta voi päätellä, että minkä muotoinen palikka tähän sopii. Ja jos sä todella aktiivisesti etsit tietoa jostakin henkilöstä, niin kyllä sitä todennäköisesti sen pystyy yhdistämään. Et siinä kannattaa käyttää tervettä järkeä, että kuinka pitkälle siinä voi mennä. Mutta esimerkiksi juuri näissä, kun on vaikka ne tietoja näiden Suomalle 4 kilometrien asukkaiden tietoja, niin sitten kun harvaan asuttuja alueita, niin niitä ei enää julkisteta kuin isompina ryppäinä, koska muuten siellä, kun sillä neljöllä ei ole kuin yksi tönö. Ja sitten todetaan, että tällä alueella sukupuolitautien kattavuus on esiintyvyys on 100%. Jyrki, tuossa sun esityksessä, niin tuottaa aggregaatio, niin tässä laadunvarmistaja rooli niin tärkeäksi. Jollain tavalla se on niin kuin nyt. Onko se sitten se tietoa avaava viranomainen, onko se sitten tietoa hyödyntävä yritys, vai onko se joku ihan oma palvelutoimija, niin se on avoin. Tähän liittyy sellainen mun mielestä yleisempi haaste, että niin kuin on, viranomaisilla on aika kova vastuu, mikä on näkynyt, Mikkelissä oli takavuosina semmoinen keissi, että vähän liepeiltä menettiin laittaa yleisiä uimarantoja kiinni, vakuutus, tai siis viimekä mihin he kokivat, he eivät voi pitää niitä yllä, ja heillä on vastuu siitä, jos siellä tapahtuu jotain. Mm. Mikä niin kuin tavallaan, se ratkaisi hyvin päin ja kylän aktivoitu siinä, mikä oli niin kuin hyvä, mutta siinä on niin kuin yleisempi semmoinen haaste, että niin kuin meillä on kulttuurisesti semmoinen taipumus, että virkamiehet ottaa aika tosissaan se vastuussa ja siihen liittyy myöskin aika paljon pelkoja. Elikkä, ja mistä vähän johtuu, monesti saattaa olla syynä, miksi jotain ei tapahdu, koska pelätään, että tehdään virheitä. Niin
mitkä niin kuin liittyy aina kehittämiseen. Niin näetkö jotain, mitä me voitaisiin tehdä niin kuin näiden, tavallaan näiden vastuun ja pelkojen suhteen niin kuin tässä? No, se on vähän sama kuin se ensimmäinen kysymys, että onko näistä vastuunjaoista selkeyttä jo. Ei ole, se pitäisi saada. Ja tämä sitten katse kääntyy sitten tuonne ministeriön ja seuraavan hallituksen puoleen. Että paljonhan siinä on tietysti sitäkin, että on totuttu siihen, että kun mä teen tismalleen asiat samalla tavalla kuin aina ennenkin, josta on hallinto-oikeuden ennakkopäätös, että tämä ei ole ainakaan laitonta, niin mua ei saa kukaan poseen. Kukua kertoo, että Valkoisen talon tämä nykyinen tietohallinto, että Vivek Kundran oli tehnyt tulostavoitteet meidän virkamiehille, että siellä pitää olla virheitä, mitä ne tekee. Hän kannusti tällä näin kehittämään toimintaa. En tiedä, pitääkö paikkansa, mutta minusta on aika herkullinen ajatus. Nykyään ajatellaan, että kehitys ei ole mahdollista ilman virheitä. Ja, mutta kyllähän se suomalaiskulttuurissa edelleen on, että pelätään sitä konkurssia, pelätään sitä, että jokin menee pieleen. Tai ainoa, mikä saa mennä pieleen, on IT-projekti. Sitä taas pidetään luonnollakin. Oliko Jogilla? Joo, mulla oli kysymys tai kommentti oikeastaan tähän kielipolitiikkaan, että niin kuin sovelluskehitys maailmassa pitkälti englannin kielen pitäisi riittää. Ja sen helposti tähän niin kuin datan avaamiseen lisääntyy tosi paljon kynnyksiä, että pitää olla vastuussa siitä tietosisällöstä ja pitää kääntää kaikille EU-kielille, niin hyvin nopeasti päästään siihen tilanteeseen, että se avaaminen on niin kuin todella tuskallista. Mutta tähän vaan niin tämä anekdoottikommentti, mikä tuli tuossa vastaan joku aika sitten Facebookissa, kun puhuttiin rajapintojen helppokäyttöisyydestä, niin siellä kaveri sanoi, että Suomen ilmatieteen laitoksen apia hän ei saanut toimimaan millään, mutta Norjan vastaava api meni niin kuin heittämällä sisään, vaikka se oli dokumentoitu norjaksi. Että niin kuin sitä helpottamista voi tehdä monellakin tavalla, ja kyllä se kielipolitiikka, niin kuin englanti ensiksi dokumentaatiossa on niin kuin sovelluskehittäjille. Se on tietysti, että mitkä ne loppukäyttäjät on sitten, niin se on eri asia, mutta sovelluskehittäjille englanniksi riittää. Kun puhutaan rajat ylittävistä palveluista, niin lähtökohtaisesti lähdetään siitä, että ulkomaalaiset yritykset ja viranomaiset haluaa päästä niihin tietoihin kiinni. Ihan samalla tavalla kuin suomalaiset haluaa päästä kaikkien Euroopan maiden, vähintään EU-maiden näihin avattuihin liikennetietoihin käsiksi, jos haluaa kehittää jonkun palvelun, jonka varassa pystyy ajamaan Maltalle asti. Se nyt on selvää, että Venäjän kanssa voi olla vaikeuksia näissä avaamisissa, mutta jos teillä on positiivisia kokemuksia siitä, että jotain on saatu aikaiseksi, niin minkälaiset argumentit siellä puree? No yksi, mitä huomattiin, että ei pitänyt puhua avoimesta datasta, vaan saatavilla olevasta datasta. Et se helpotti sitä keskustelua huomattavasti. Et avoimeen dataan liittyy selvästi jonkinlaista ideologista painolastia. Mä tiedän, että Venäjällä on Apps for Russia, pyörii, mutta se oli niin kuin sen huomasi, sitten joutui niin kuin, istuttiin aika isolla porukalla ja mietittiin niitä sanavalintoja, koska me tajuttiin, että nämä palvelut ei onnistu, jos me ei päästä käsiksi venäläisten vastaaviin tietoihin. Ja toisaalta, että meidän pitää tarjota meidän vastaavat tiedot venäläisten käytettäväksi. Ja se vaatii sitten, että heillä säilyy enemmän kontrollia siihen tietoaineistoon kuin mitä niin kuin perinteisesti avoimeen dataan katsotaan liittyvän. Vaikka he perisi maksuja, eikä muuta, mutta heillä säilyy siihen, niin kuin, jo niin kuin, se on mentaalinen mindsetti, joka ei ihan heti muutu. Ja jos niin kuin viisas huomaa, että nyt on semmoinen este tiellä, niin kierretään se, että saadaan se oma pelaamaan. Ja kyllä se siitä vähitellen, kun huomaavat, että miten se menee käytännön esimerkkien kautta. Ja just nämä taloudelliset hyödyt, niitä, ja miten tämä hyödyttää taloutta, miten tämä helpottaa rajaviranomaisten työskentelyä ja kuitenkaan ei vie kontrollia virkamiehiltä.